Joo, elikkäs tervetuloa taas uuteen YouTube-videoon. Täällä ollaan taas samaan vaiheeseen jääty kuin viime kerralla, eli mopo on aika raadun näköinen, mutta täällä olisi kone pöydällä, tosta vielä vaihderumpu irti. Kaikki muu ollaan saatu. Sen jälkeen tästä lähtis kytkinkopat sun muut lohkot lähtis kromilla maalaukseen ja loput, kuten vesipumppuu, teepalaa ja muuta, lähtee myöhemmin sitten maalaukseen perässä, kun ne menee Illusion Purple värillä, mutta se oli päässyt nyt maalaajalta loppumaan. Ei oikein onnistu tää puhuminenkaan. Niin... Okei, eli nyt oltais saatu tänne maski ja lokari tälleen pikkasen mallailtuu ja on kyllä aika rajun näköinen, mutta oma silmä on kyllä aikaismoisen hyvä kombo, että kyllä me tällä lähdetään. Sopii justiinsa tähän, mitä ollaan nyt tekemässä. Ja mäpäs alan tässä todennäköisesti nytten irrottelemaan vielä swingiä ja sitten sen jälkeen puretaan ainakin toi jousi. Sellaista en ole aikaisemmin tehnyt. Sitten keula pitäisi ottaa irti. Sitten vielä kaikki pikkuosat tosta noin putsaillaan ja sitten ne lähtee tosta hiekkapuhallukseen pikkuhiljaa. Jes, nyt oltais saatu tänne nämä kromiin menevät osat. Sitten tossa on vähän muuta hilpettä. Ja pyörähän näyttää tällä hetkellä täältä. Eli siinä on vielä ylimääräisenä teepalat kiinni. Ja noi jalkatapit ja sitten jäähdytyssysteemit. Joten ne vielä pitäisi ottaa tosta irti. Ja keulahan on tässä. Keula laitetaan purkuun. Mä en tiedä mitä me tehdään sille, että pidetäänkö me tää keula vai vaihdetaanko me USDiin jossain vaiheessa. Mutta mennään nyt ainakin alussa tällä keulalla ja katsotaan sitten vähän miltä näyttää, että tarviiko tää sen USDin. Tää on nimittäin niin hyvä keula. Tää on 40 millinen ja älyttömän korkea keula, niin mä en lähtis vaihtamaan, jollei tää näytä siltä, että se vaatii sen. Ja tosiaan swingi vaatii kiillottelua. Mä menen Porvoon mopopajalle varmaan kiillottelemaan sitä. Siellä on kaiken näköiset laitteet ja seuraa, niin siellä jaksaa hinkkailla sitä. Ja joo, palaillaan seuraavassa stepissä. Joo, eli tässä on nämä meidän vanteet. Tein vähän analyysiä. On vähän ehkä rajun näköiset, mutta tosta noin hinkkasin autosolin kanssa ihan hetken vaan tätä, niin tuli siitä ihan suht kiiltävä, mutta voi olla, että joudutaan vetämään vielä jollain hienolla paperilla nämä vanteet ja sitten sen jälkeen vasta kiillotella. Sen verta on kaiken näköistä tällaista kolhua sun muuta täällä, että voisi näyttää huomattavasti paremmalta. Ja tosiaan keskiön kanssa en ole vielä varma mitä tehdään, koska no en tiedä. Purkamisessa on aina sitten oma juttunsa, sitten se pitäisi laittaa kasaan vielä. Mutta onhan tää nyt vähän törkeän näköinen, niin oishan se ihan siistiä saada se myös maalattua toi keskiö tosta ja olisi huomattavasti sit helpompi kanssa nämä pinnojen välit kiillotella, kun meillä olisi vanne purettu. Mutta laitetaan se nyt tonne hetkeksi aikaa vielä jemmaa ja mietitään noita sitten pikkasen myöhemmin. Jes, mutta tää oli oikeastaan pikkasen tällainen lyhyempi pätkä tällä kertaa. Ja jatketaan taas ensi videossa, kun ollaan saatu ainakin nyt nämä kromiset osat maalauksesta. Ja mopon osille lähtee tilausta tässä huomisella. Ja muistakaa tekin käydä mopon osilta tilaamassa, kun teille on sinne alennuskoodi. Eli nytten olisi alennuskoodi KROMI5. Kaikki isolla yhteen. Ja sillä te saisitte 5% kaikista mopon osat 24 tuotteista. Eli 5% kaikista tuotteista pois jo yhdistä Suomen halvimmista hinnoista
kaikista mopon osista. Jes, ei muuta kuin ensi videoon.